Käytät sä tätä maitoa sitten? Hei, oliks tää mitä tää myysihomma oli? Onks tää? Sitten on vähän couscous with chili. No, tämmönen couscous kasvispata. Pikkusen tulee hyvää mekkaa otsoa. Lumiukot. Kuolusta. Jääkö tää mun kanssa vai mitä saa? Mitäs sä meinasit? Mennä pilkille? Jossain vaiheessa joo, mutta periaatteessa mä voisin jäädä tuota talon vahin. Jos haluat käydä itsekin hiihtämässä kerran. Lämmintä tulloa. Simon ruumishuoneelta, terve. Nyt on sinunkin hyvä aika kuolla. Pakastukset -50%. Sukulaisalennus hautauksesta -25. Tule sinäkin tutustumaan ruumishuoneelle. Näkemiin. Kyllä tästä kun heittäis pari kuperkeikkaa, niin sitten ei pääsis loppumaan. Tän päivä otti syvyys. Siellä ne on 5 metrissä. No niin, nyt tuli kala. Mä tiedän sen silli. Sinne sujahti sillens. Joo, se kiduska nyt täyttyy vedellä taas. No riittäähän tässä vaikka miten. Yhtenä, että on kyllä tosi jää.
Yllättävää. Pepua ehkä, mutta silti. Hyvä. Tässä on paljon vähän jäänyt. No niin. Paikalla ollaan. Tilanne pieni. Rahassa vaan. Näytti sen verran tummalta. Kerran se kävi tossa kun lähellä. Arvaan mä olin just sanomassa, että mulla ite näin tuolla taimasen. Olin sanomassa, että tuppas tuonne. On kyllähän kovin tumma. Se on sitten ollut vähän pidempään täällä. Ei keskikirjolta näytti, nyt oli niin valkoinen taivasta. Se vähän pistää vastaan. Vähän pistää vastaan. Nyt tulee, nyt tulee, nyt tulee, tulee, tulee. Ota, ota. Hyvän näköinen, hyvän värinen. Sillä ei kun repuunki. Vapaa näyttää tehtyä. Onko me saatu kala? Ei, ei. Ollaanko saatu kala? Ei. Ei, ei, ei. Onko? Ei. Ei me saatu. Ei. Ei mennä pois. Ei. On niitä näkyy nyt tuolla pari. Pieniä Otto sai tuolta, mutta... Ai pikkasen. Siis tämmösiä, tämmösiä vaan. Joo. Mutta kato, onhan näkyy paremmin. Sää. Ahveni. Siinä on sillat. Lä. Hyvät afforit. Oho. No siinähän niitä on. Otto sai ton siihen ja mä otin S. Pistää mitään. Joo, tässä putsataan vähän ketsuppeja pois, kun ne ei välttämättä sovi myrskyn kanssa. Autenttisia ääniä. You all that I need is a chair. Trust me, I'm an engineer. With epic skill and epic gear. I build of heavy bridges, some of them even dance. Mutta kattoo he. Oh, siellä sitä. Täällä on silleen, mitä tapahtuu? Mitä? Sinne menee, pilkkikin menee. Naisen kannattaa ottaa siika kiinni, se on tuo ylähuuli se. Tää kaikista tärkein A ja O. Siellä on kuule tuollainen tollenssi sillä kiinni, niin eiköhän kuule anna olla silleen, että ei leviä pyrstö pääse yllättämään. Käsi, se on siikapilkillä paras mappa. Näin se toimii. Todistus, aina se löytyy sitten seuraavassa täkin. Kummalla päällä sä meinaat? Sillä paksummalla, niin on vähän enemmän pinta-alaa ottaa kiinni. Saa vaikka tainnutettua tuolla jossain siellä pinnan alla. Ei tule. Onko? Ei oo. Mä en tiedä, mä annan se sulaa siihen sitten.
Siian pilkinnässä tärkeintä on se, ettei morri pyöri. Siika on myös hyvin valoarka kala. Kannattaa pitää pää avannossa. Niin, että näkee mitä TV:ssä tapahtuu. Tällä kertaa se on pyöreä. Siian tunnistaa valkoisesta pilkusta. Silloin kun valkoinen kieli. Siitä varmaan enkunkielinen nimikin. Vaikka on paljon vettä, niin kyllä se näkyy. Ja kyllä ränniinkin lyö vedet sisään, jos siellä menee Titanic. Perässä tulee välillä sellainen 2 kilon sihikka. Se on just se, että pitää olla tumma avaanto nyt, mutta kyllähän täällä elossa ollaan. Kyllä. Joo. Minkälaista liikettä, että onko kaatunut mies hyvänä? Ei, kyllä tässä ihan elos ollaan. No. Vaan pian vetelöjä liikaa. No ei, kun keppostelin tuossa. Oikein mahu. Säätipä koittaa. Sommittaa. Sommitella. Justiin meni. Jumalauta, kun joku on mennyt sieltä. Ei saatan. Tuossa olis mennyt minä. Pitäisiköhän ne Arjon sukset ottaa ja laskea tuolta alas? Saakeli se niin. Ai jukollista, on tämä elämä. Oho, sehän tulee kyllä sieltä. Vähän värikkäämpää lunta. Niin se välillä. Välillä se on näin. Monella tapaa. Mikä se siinä puussa roikkuu? Mä tein siinä roikkuu maitokastiketta. Maitokastiketta? Niin. Oho. Niin, tota... Tässä olisi niinku alkupala. Sitten se, että me ahminaisen kevät kuulutettu. Mennäänkö ahvenin kevätkonsertti? Täällä keuttiin sua. Kuulostaa hyvältä. Vaihtelua vielä, sinne vähän siikoja. Ai sä otit mulle leivän valmiiksi, kiitos. Tää tälleen. Otsa saa tosta tonne. Hei, meidän oikeesti... Mulla tulee kriisi. Mutta siis se voi olla, että se on ollut ilmeisesti, tai se on ollut hiiri. Että mä en tiedä, mutta... Olisikohan tää noiden poikien makuun? Mä kyllä otan munakasta. Täällä Teho Oinas, pistana Sami Keskitalo ja Toni Jaatinen bändi. Mä saattaisin saada kyllä neniin sieltä, jos siellä on jotakin kunnon faneja, kun mä nauraisin ehkä vähän liikaa. Mutta se oli se sinne, anteeksi mä tönin sut.
Päivä. Saamme kun kirjoa tänään, saamme kun sikaa tänään. Tulee taimosta, toivottavasti. Taitaa olla silti ihan normi päivä. Eikö ole jylhä kaveri? Se vähän esittelee sulle. No, kunhan nyt eka näet sen Titanikin. Sitten. Kato joo, se toukat tekee sinne morrille uinnin. Sitten kun se kala on kohdallaan, niin saat sen heti kiinni. Nostettua ylös ja leukaperiin. Jätätkö sä pienen lenkin tähän? Tähän. Morriinko? Niin. Vai ihan kokonaan kiinni? No nyt on ihan kokonaan kiinni ollut parit. Just. Et sen saa piettyä siinä leuassa niin, että se ei rupea heilumaan. Kun on lenkki, niin sit se pääsee heiluun siinä lenkissä se morri. Totta, joo. Mutta tietysti sitten joku voi tehdä niin, että pistää ison morri ja houkuttaa lenkillä ja sitten pistää äkkiä sen suupalan sinne. Niitä esille. Se on niinku ikään kuin potkaisemassa. Mä teen nyt sen... Katoon mitä sieltä. Niin täältä toinen ja sitten tuo vanhempi kokonainen tosta. Rotakanki. No hopla. Vähän kauhuissaan se lohi. Kyllä tuo komea sillikka oli kyllä kistus vie. On se evääkin mukava. Ei, mä en oo näin isoa evää kyllä saanut. Jotenkin mä sanoin, että saat ruveta kuvaamaan taas. Tuntan jälkeen. Mihin pitää? No mulle tämän. Joo, kiitos. Annat vaan siimaa sieltä koko ajan. Toi olisi ollut hyvä saada, toi kestää kuin monosiin. Näetkö sä sitä? Onko yllätys vai mikä se on? Tää ei oo siika. Ai. Kirjolta tuntuu. Ihan sieltä. Hei, kattokaa tänne peukkuja. Joku päivä... Kyllä sais se... Siinä on kyllä hankkia joku kiloosa.
Mä oon täällä mökillä ja mä oon justiin varpaita lämmittämässä. Pistä vaan öljyä. Fruit ninja. Pitäis mennä jäälle, jos meinuu. Tiiäks? Herbert. Expert. Mä oon menossa tunturille. No sinnepä sinne. Mennään. Tyynijärvi. Rannalla iso mänty. Sääksen tuleva pesä. Latva lakkapää. Sinitunturi, Siian selkä. Vastakohtana etelän tummaselkäisiin. Ranta kuusikoihin. Taistelua tyyneydessä. Raksahdus männysoksaan. Talvinen aamun tulo ja ratistelu. Sinne minä rakennan pesän. Ja varis myös. Ääni kertoo salaisuuden. Tekee hyvää. No perkele, olisiko käynyt? Jotenkin tökkäsemässä kyljellä tai jotain. Ruutua sitä nyt on katseltu taas päivä. Semmoinen. Ai se sitten taas sauna tuolla odottaa, mutta huomenna otetaan kuule sellainen silleen ylös, ettei oo aiemmin näkynyt. Painainut fiilikseen. Lennät jo. Joutsenen kiitorata. Kohti lännen unelmia. Sileää pintaa. Jota kannattelee kunnioitus. Turpaa lähdettiin. Ei että kun on taas niin loistavaa juttua. Ajatteletko se tästä nousee ja painuu pohjoisen maille? No, länteen. Iltahan tässä on. Tää minuuttia ennen kuin tuolta tultiin. Kyllä tässä näköjään aikaa oikeesti menee ja vitsin kaapalla. Thank you.
Elämä on niin kaunista. Että elämä on niin kaunista. Onko se puukko jossain? Tuolla. Tossa, maassa. Mä vetän tää poikki. Saakeli! Tää on ihan niin täydellistä kuvailla. Niin. Hmm. Siis siinä oli se siian sellainen maku ja kuivuus ja sitten lohen rasvaisuus. Niin, semmoista kalaa kuin olisi. Ja. Ja. Ja otsun rasva. Kyllä, toi oli kyllä. Kaikki saatiin vielä. Ei, tuolla on vielä yksi. Katki. Tuolla on vielä yksi ihan. Tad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